Jaha. No, nyt on lahjat jaettu täällä Maarikun ja Säijän kodissa ja pukin täytyy jatkaa matkaa. Ja, sain juuri korvanappipuhelimeni tiedon, että naapuri Ritvan nenäliina olisi jäänyt minun taskuuni. Olisiko se voinut jäädä pukin taskuun? Täällähän se on. Oi, mutta nyt minä lähetän sen telepaattisella kyvyllä takaisin naapuri Ritvalle tämän näin. Sulle pukki varmaan on lahjoja sen verran vieläkin, että pystyy sen tekemään. Se tapahtuu niin kuin näin, että tänne näin. Työnnetään se tänne kouraan. Tällä viisiin ja näin. Oi, ja kohta naapuri Ritva saa oman nenäliinansa takaisin. Työnnetään oikein syvälle sinne noin. Oi. Painetaan oikein tiukana. Rouva voi sieltä huutaa taas, puhaltaa sieltä. Puh. Ja sinne se meni naapurin rouvalle Ritvalle se sen nenäinä. Väärä hälytys. Mitä? Ai, se ei ollutkaan Ritvan, vaan se oli edellisen naapurin Lissun. Pukkiradio ilmoitti. No sitten me lähetämme sen Lissulle. Meidän täytyy se taikoa takaisin esiin ja se täytyy varmaan tehdä vähän niin kuin päinvastaisessa järjestyksessä. Mitenkä se menikään äsken, että tehdään tällaiset taikaliikkeitä käsillä ja sitten näin ja heilutella. Sitten puhaltaan ja se ilmestyy varmaankin tänne. Näin tänne. Täältähän se alkaa. Täältähän se Lissun liina tulikin. No, ei siinä mitään. Minä lähden Lissun luokse takaisin viemään tätä liinaa, koska sain juuri Pukkiradiosta tiedon, että Lissu siellä jo tutiseekin odottaa minua. No, ei muuta kuin se ja Markku, hyvää joulujatkoa teille ja kaikki Suomen kansalaisille oikein hyvää joulujatkoa teille kaikille. Näkemiin, hei!